Tässä EcoMaster Det 3 Plusassa on tämmönen hieno ominaisuus kuin Road Dyno. Tuolla näkyy tommonen noin. Niin mä tässä otin tämmösen pikku testin vaan. Tässä oli väärät arvot oli kyllä tuolla noin. Niin. Ja tää ei nyt ei pidä paikkaansa. Oli asetukset vieles niin, mutta mä nyt korjasin kumminkin ne niin. Päästään kohta testaa vähän tarkempaa lukemaan. Mutta tosiaan Tuomosta sitä lukemaa tuli, tai noista ei lukemista ei kannata välittää, mutta kierroksista, eli max-tehot oli tuolla 5500 ja maksimiväännöt 4200. Ja tosiaan ahtoja oli joku reilu 08. Lähemmäs 09kin varmaan, en tiedä. No tämmöstä kumminkin. Täällä on tosiaan tämmönen kuin Dyno. Laitetaan täältä sitten noita parametreja. Eikä tässä nyt ei ollut muuta ihmeempää. Näistä piti vaan välittää näistä näin. Ja tän RPM ratio, niin tämän piti itse tosiaan laskea. Ja tää tulee sen niin vaihteen mukaan, mikä vaihe sulla on. Eli tää laskettiin niin, että sulla jaettiin sun nopeus kilometrejä tunnissa, jaettiin kierrosluvulla. Niin mä sain tommosen arvon, sain sitten kolmosvaihtelatoksi. Eli 0,018. Se voisi tälläkin laskea, mutta mä en ymmärrä mitä nämä on, niin mä en tiedä yhtään millaista arvoa sinne pitäisi laittaa, niin mä tein tämän tosiaan manuaalisesti vaan. Jatketaan nyt vielä vähän se, eli se oli tosiaan täältä log windowsta. Tänne laitettiin vaan sopivat arvot tänne näkyville. Eikä mulla on täällä ahdot vaan ja kierrosluku, niin tähän muuta ei tarvitse. Eli kokeillaan vaikka no tossa on joku tommonen. Tosiaan tämmönen joku käppyrä tästä otetaan. Laitetaan täältä, että Dyno Start. Ja laitetaan tonne vaikka sitten, että Dyno End. Näin. Sitten me painetaan vielä tosta uudestaan. Ja Make Dyno Grab. Näin, ja sitten mennään tänne vaan tosiaan tänne Road Dyno. Ja tässä nyt näkyy tämä käppyrä sitten heti. Mutta joo. Tosiaan tämmönen systeemi se on, että miten sen saa tehtyä. Logi pitää pysäyttää täältä näin. Täällä on tuo tämmönen näin. Niin tää pitää tosiaan pysäyttää, että saat tehtyä tosiaan sen Dynografiin. Tästä vaan lähtee päälle, kun ottaa Dyno, niin oho. Ja näin vaan. Ja sitten vaan stoppia, niin se ottaa sitten siitä sen niin. No, menees nyt pois. Nohoi. Eikö se on näin helppo homma? No joo, mä kävin muutaman testikiihdytyksen tuolla ottamassa. Katsotaan nyt vähän, että miltä tää näyttää. Ja kun otan nyt tää käppyrää tätä ensimmäistä vähän, niin meillä oli 3000 kierroksessa semmonen 0,7 baaria ja lähdetään vähän ylöspäin. 4000 kierrosta niin 0,7 baaria, aika lailla ahtoja ja noustaan nyt ylemmäs. 0,72 5 tonnissa. Noustaan 6 tonniin. 6 tonnissa 0,87 baaria. Mitäs piikkiä me täältä saatiin? Siellä. Yli 1 baari remmiahtimella. Kattokaa nyt tuota.
Mutta joo, siellä näkee, että ei tuo remmi ihan turha kapistus ole. Katsotaan sitä käppyrää nyt tosta vähän se. Laitetaan vaikka tonne tuo Dynostartiin ja no, laitetaan sitten johonkin tänne tuo. No vieläkin vähän huonoskuuttaa. No otan tähän Dyno End. No ei, nyt se valitti se. Ja sitten vaan painetaan tästä näin ja laitetaan, että Make Dynograph. Sitten mennään tänne Road Dyno ja tässä näkyy käppyrä. Mikä tällä kehityksellä on ollut 102 heppaa 5700 kierroksessa. Ja sitten maksimiväännöt 150 newtonia on ollut 3800 kierroksessa. Ja tämmönen käppärä nyt tuli tällä testivedolla. Sitten katsotaan vähän lisää näitä. Ja mennään takaisin tuonne login puolelle. Näitä on tosiaan. Mä muutaman kiihdytyksen otin. Täällä on seuraava, eli laitetaan tosta vaan Dyno Start. No. Dyno Start. Laitetaan tonne, että Dyno End. Ja tuota laitetaan Make Dynograph. No, tää on tämmönen käppyrä. Tuo taisi mennä rajoittimelle tai jotain täällä ylhäällä. Vai sutikuhan se vaan, en tiedä. Ja täällä on 112 heppaa ja 154 newtonia. Tällä kiihytyksellä. Sitten katsotaan vielä se viimeinen. Mennään tuonne logiin taas. Katsotaan täältäkin tosiaan nuo maksimit. Nolla 98 baaria näyttäisi olevan. Kohtuu kovat ahot kyllä jo. Katsotaan nyt vielä. Mulla oli tää vielä yksi. Kiitos. No tässä tämä kyllä sutii nyt niin pahasti jo, että laitetaan nyt vaikka tuolta alkamaan. Dyno Start ja no Dyno End. Ja sitten laitetaan vain tosta uudestaan ja tehdään taas tonne käppyrää. No täällä on tän näköinen käppyrä. Tämä on vähän erikoisemman näköinen näköjään. Tosiaan mua suti tosiaan aika pahasti tuo tässä kiihytyksessä. Näyttää mitä sattuu no. Arvokin täällä sitten 124 heppaa ja 188 newtonia. Mutta joo, tämmöstä. Katsotaan nyt vielä logista, katsotaan vielä nuo ahdot, niin 1,01 baaria. Mutta joo, kyllä se ahtoja ihan hyvin näyttäisi olevan. Mutta joo, tämmönen tämä on. Pitää vähän paremmalla
paremmalla keinolla tosiaan testailla paremmin tätä ja katsoa niitä säätöjä täältä vielä. Tosiaan ne saa tallennettua täältä sitten. Eli mennään tänne, niin tämä täytyy tallentaa täältä vaan. Eli Dyno. Ja sitten exportti tuo BMP. Näytetään tosta vaikka tuo alimmainen ja OK, niin nyt se pitäisi olla siellä. No niin, ja tallennaa. Näin. Se oli näin helppo tosiaan. Sitten näitä parametrijuttuja tosiaan näissä on vielä. Näissä mulla on vähän sumplimista vielä. Trakki mulla on liian pieni. Ja tuo frontal area. Se pitäisi olla aika lailla oikein. Pitää näitäkin vähän hienosäätää. Sitten mä testasin totakin säätää RPM-ratioa, niin mä sitä säätelin, niin siinäkin tosiaan tuli jonkun verran heppoihin muutosta, kun mä testasin kakkosvaihteleen ja laitoin tuohon tuon oikean luvun. Sitten mä testasin kolmosvaihteleen ja nelosvaihteleen, niin tuli kaikilla vähän eri teholukua. Vaikka tuo oli oikein tuossa kumminkin kaikilla. Et se oli vähän tosiaan. Tai ei tää nyt tiedä mikään tarkka tämä laitos kyllä on aivan tarkimmasta päästä, mutta tällä varmasti ihan hyvin saa lukua. Tai niinku oikeita lukuarvoa sitä niinku suurin piirtein pihalle. Mutta tosiaan renkaat ei saa sutia yhtään, että tämä näyttää oikein. Niin kuin tässäkin näkee, kun se sutii, niin se tulee käppärältä ja tommoseksi, kun renkaat sutii, että se ei näytä yhtään oikein. Mutta joo, pitää kuivemmalla keillä tosiaan testailla vähän paremmin ja laittaa nuo säädöt tuolta vielä asetukset kohilleen, niin päästään testaamaan vähän tarkemmin vielä lukua, että minkä verran sitten lähtee tehoa sitten oikeasti. Tämä on kyllä mielenkiintoinen tämä kapistus. Jatketaan joskus parempien kelien kanssa tätä hommaa.